Mä en. Ei muuta kuin hitsiä! Ei kappi tulimme! Mistä kohtaa meni poikki? Tuosta mistä on vanha hitsi. Äkkiä sisälle, niin vedetään vähän kemppiräkää siihen. Siellä kiinni tuolla, täällä on 10 senttiä. Otetaan tuo nyt sisälle. Hytti irti. Siirretään nyt se hytti ensin olla paikalle. Nyt se on hyvä. Parempi kuin uusi venäläinen tuo. Varmaan tungilla nostaa putkeen, kun runko on niin pänningis, että menee tää terä sitä mukaan, kun sahaa vääntyy. No tämäkin on makiitan isoin, mitä saa melkein. Tiedätkö mitä käy, kun sä nostat? Mä en tiedä, saatana, sen näkee kohta. Miten se nyt näin meni? Mikä siellä vuotaa? Vähän jotain vuotaa tossa. Onko se jäärinen? Sitten vain akut paikoille ja menossa, no aina leno. Onko tää joku pakoputki? Joo, se on semmonen. Mitä me nyt tehtiin? Merikautettiin. Mikä tää auto on niinku ollut edellisessä elämässä? Se on ollut lava-auto. No niin mä vähän kanssa ajattelin. Nyt on suora putki, niin perkautetaan vähän sitä. Penkki menee kyllä aika alas. Antaa vähän shokkia. Äänet on ainakin kohdallaan. Katso. Toimiiko valot? Ei toimi lappu. Pelkät ääni ainakin. Jokinen rajoitinkin löytyy.
Iso kaiuti! Ai vittu. Onko tää joku silta? Ollaanko me... Mitä siinä on käynyt? Mikä tää on? No vähän surittu. Onko tää joku drag race? Raataa. No kyllä rehti kiihdytysrata nyt. Eikä edes kauaa mennyt. Tai mihinkä suuntaan ne ottanut vetoja? Kun... No mä väitän, että molempiin suuntiin tässä kohtaa. Mutta onko tää poikittainkin menty ja... En kyllä tiedä. Joo, todettiin tässä poikan kanssa, että jakopää tänne lähtee, kun täällä on laturin kiinnitykset. Lähtenyt, kun pojat on vähän rämmännyt. Tällä erää. Mikä? Perkauttanut. Perkauttanut. Käynyt rikkoako hei pojat, kun menee vielä okin. Vaihdaksä mulla remmintä? Kyllä mä sen vaihdan. Vittu kun olisi se okeri ja routapiikki, niin ottaa ton moottorin silleen. Niinhän ne isot pojat sanoo, että jos okerin kauhan laittaa kiven taakse, jos ei kivi tuu, niin okeri menee lähemmäs. Niin onko tässä nyt sama sitten, että lähtee motti irti tai tulee kaivuri lähemmäs? Se on näin. Tuo on muuten vähän tuo putki tullut tuolta niinku lähtenyt karkuun tuolta sen paikasta. Mikä tämä on? Kaasupumppu. Hydraulishokki. On muuten hyvä vii. Oh! Mä otan tätä alle. Hei, pizzeria jätkälle kuva. Nyt kuva.